No niin, Jumalan rauhaa, sisaret ja veljet. On taas ilo olla pitkästä aikaa täällä. Tosin kesähelle on näköjään pikkusen verottanut tätä porukkaa, mutta mitäs sitten? Kaikki, jotka ovat Jumalan lähettämiä. Mä sanoisin tämmöisen, että siellä missä 2 tai 3 on kokoontunut minun nimeni, siellä minä olen heidän keskellään. Ja katsokaa, kun juutalaisten synagogan palvelus oli semmoinen, että siellä täytyy olla aina 10. Ja jos ei ollut 10, niin se ei alkanut ennen kuin 10 oli koossa. Ja sitten joku lähti hakemaan torilta ja pihoilta ihmisiä sinne sisälle, että saati sen 10 kokoon. Mutta meidän Herramme sanoi, että missä 2 tai 3 on koolla. Niin se riittää, ei tarvita 10. Ja se muuttuu siinäkin mielessä, että se on aika mukava ja hyvä asia. Ja kyllä se meidän Herramme taitaa olla paikalla silloinkin, kun yksin jossakin hiljennytään ja rukoillaan ja sanaa tutkitaan ja tällä tavalla, niin kyllä se Herra siinä läsnä on. Jumalan pyhä henki sanan kautta kirkastaa aina Kristusta. Niin, armo teille, rauha Jumalalta, meidän Isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta, meidän rakkaalta vapahtajalta. Tämä on Luukkaan evankeliumin 15. luku ja siellä on 3 kadonnutta ja 3 löytynyttä. Et siellä on kadonnut lammas ensin ja sitten siellä on kadonnut raha. Rahatkin on kadonnut. Ja sitten on mies, joka on täysin hukas ja kaiken rahansa kadottanut. Ja se on se tuhlaajapoika. Se on se, joka on kadonnut lammas ja rahansakin hukannut kaikki. Tää on tuleeko se sinne muuten? Ei se tarvitse tulla. No, joo. Hyvä. Hyvä. Lukekaa sieltä, niin mä en lue sitä ollenkaan. Että mä etenen tässä vaan niin saatte seurata siitä. Tässä on tämä 3. kadonnut on. Eräällä miehellä oli 2 poikaa. Ja tämä nuorempi sanoo isälle, isä anna minulle se osa tavaroista, mikä minulle on tuleva. Niin hän jakoi heille omaisuutensa. Ja se voi olla semmoinen juttu, että kun katsoo tätä kertomusta, niin se vanhempi oli pikkusen hankala. Ja se voi olla, että se kurmuutti sitä nuorempaa aina, ja se nuorempi oli sitä mieltä, että mä taidan häipyä tästä huusollista. Ja se meni isän tykö ja sanoi, että anna sen verran rahaa, että mä pärjään. Se, mikä mulle kuuluu, niin mä lähden maailmalle tästä ja jätetään koko talous ja tila niin kuin sitten taka-alalle hänen osaltaan. Ja niin siinä sitten kävi, isä antoi pojalle kaiken, mitä hän pyysi se teki. Tässä sanotaan, että ei kulunut montakaan päivää, niin nuorempi kokosi kaiken omansa ja matkusti pois kaukaisen maahan. Ja siellä hän hävitti tavaransa eläinirsta. Tämä on siis aivan niin kuin lyhyt kommentti siinä, että kyllähän te tiedätte tämän, kun joku on saanut ison perinnön, niin se on tuhonnut sen ihmisen elämän. Se on tuhonnut sen ihmisen elämän, se on hetkessä, se on vuodessa juotu ja se on yhtä paljon velkaa saanut aikaiseksi 1 tai 2 sisällä, mitä se perintö oli. Kaikki on mennyt ja velka päällä. Tämmöistä tarinaa on valtavasti. Ihmiset ei hallitse, ne luulee, että ja kun kaverit vähän yllyttää vielä, niin siinä on niin kylmä kyyti alkanut. Ja tässäkin tapauksessa varmasti kokematon nuori mies, niin siellä oli lipevät tyypit, jotka pikkuhiljaa niin nylki sen, että kyllä se sanotaan tämmöisen riattaaseen elämään, tämmöinen isompi perintö, niin se riittää kauan. Mutta sivukulut on tavattoman suuret. Se joukko, joka siinä seuraa ja joka ylläpito on kallis, niin se on se kaikkein pahin juttu. Ja joskus niin voisi sanoa niin omaankin elämäni aikana, niin silloin kun se alamäki oli pahimmillaan, niin mä ihmettelin sitä joskus kun oli paljon rahaa ollut ja ne oli kaikki muuttunut aamulla, kun mä tarkistin taskuja, ne oli kaikki muuttunut kolikoiksi.
Ei ollut yhtään paperirahaa, kaikki oli kolikkoja. Ja siis se on hyvin kuvaava, että ei sitä vaan niin kuin huomaa. Kun kyyti on kova ja kaverit tukee, niin siinä mennään. Meidän herra on taitavasti kyllä tämän myös niin kuin sanotaan tämmöisen ihmisluonnon ja tämmöisen niin kuin, oletteko muuten huomannut semmoisen asian, me kristittyinä, niin me sorrutaan semmoiseen merkilliseen juonitteluun. Onko täällä yhtään semmoista, joka kun on lottorivin laittanut, niin on rukoillut Jumalalle, että anna nyt se lottovoitto, niin mä pistän heti seurakunnalla puolet tai autan jotakin köyhiä. Ja jos annat sen, niin sitten mä pistän sinne. Onko yhtään, joka ei ole tämmöistä lupausta tehnyt? Jos on lotonnut, niin kaikki ei tietysti lottoa koskaan, mutta kyllä mä muistan, kyllä mä tämmöisiä tein, tämmöisiä lupauksia. Kyllä niitä tuli tehtyä sitten mä olin jälkeenpäin, kun se varmaan pudisteli päätä, että mitä ihmettä. Siis se tiesi etukäteen, että en olisi varmaan ikinä antanut, jos olisi jotakin tullut. Ja siis se viisaus, mä en ole pysähdynyt tähän vähän aikaa, niin se viisaus, että tyytyy oloihinsa, tyytyy siihen huolenpitoon, jonka Jumala antaa juuri tällä hetkellä. Se vaatteet, oikeat ystävät, oikea seurakunta, oikeat vaatteet, oikea asunto, oikea ruoka. Kaikki se tarve mitä me tarvitsemme. Mitä me sen yli tarvitaan itse asiassa. Että olen tyytyväinen tähän, voi kiitos tämmöisen. En ole ennen huomannutkaan, että eihän mä itse asiassa tarvitse mitään ylimääräistä. Mä saan sen kaiken, mitä elämiseen tarvitaan. Ja tiedättekö, että Herran omien suurin ja siunatuin asia ja on tyytyväinen ja iloinen mieli. Siitä Jumala tykkää. Se tykkää semmoisista uskovaisista, erityisesti. Semmoisia, jotka antavat kiitoksen taivaan isälle ja sanotaan niin kuin näkevät sen Jumalan suurena huolenpitona. Ja se on merkittävä asia. Mutta sitten kun tulee valtava määrä omaisuutta, ei se oli rikas mies. Se oli rikas mies tämä isä. Se oli 2 poikaa ja huomenna Jarmo puhuu sitten siitä Hunsvotin veljestä, toisesta Hunsvotin veljestä. Ei se sen parempi ollut, vaikka se oli kotona. Sen verran voi sanoa. Tämä poika, siis suuri määrä yhtäkkiä, niin se vei sen rappiolle. Siis rahasta tuli hänen Jumalansa. Siitä tuli hänen elämänsä suloisuutta. Siitä tuli, kaikki näytti olevan mahdollista sen jälkeen, kun hän oli saanut perintönsä, ennakkoperintönsä. No huonostihan siinä kävi. Hän hävitti tavaransa eläin irstaasti. Ja kun hän oli kaikki tuhlannut, tuli kova nälkä koko siihen maahan. Ja hän alkoi kärsiä puutetta. Tuli nälänhätä. Siis nyt vielä useasti käy niin, että kun sanotaan niin kuin, ihmisen katastrofia, ei se katastrofi ole vain yksi asia, vaan tulee toinen, joka vie niin sanotusti, ja saattaa tulla 3. katastrofi, joka vie tuhkatkin pesästä. Ei ole mitään ihmettä. Miten näin on voinut käydä? Eihän mä pärjää mitenkään. Kaikki on mennyt ja mitään toivoa ei enää ole. Se on siis semmoisen perustoivottomuuteen niin johtaa useasti sitten. Jumala sallii niin kuin tortta po tortta katastrofina. Se tulee niin kuin katastrofi toisensa jälkeen. Nyt tuli
Ja sitten se siis katastrofi nimittäin jatkuu tämän pojankin kohdalla. Ja hän meni ja yhtyi erääseen sen maan kansalaiseen. Ja tämä lähetti hänet tilokselleen kaitsemaan sikoja. Juutalainen sikafarmari. Ei ole ennen kuultu. Hyvän aika, sika on saastainen eläin. Jo. Ja sinne kauhea katastrofi. Lisää vaan tulee, niin kuin luntatumpaan sanotaan. Et ei mikään tunnu riittävä, mikään nöyrytys ei tunnu riittävä. Kaikki on ihan niin kuin kerta kaikkia. Siis onko jossakin määrin tuttu omassa elämässä tämmöinen? Jossakin määrin, että tulee niin kuin, että ei mikään tunnu riittävää. Ja voi kun tämä ei ole nyt loppuisi tämä kamala nöyryttäminen. Ja jotenkin selviäisin tästä. Ei mitään kuin lisää vaan. Ja nälkäkin tuli. Ja hän halusi täyttää vatsansa niillä palkohedelmillä, joita siat söivät. Mutta niitäkään ei kukaan hänelle antanut. Sikojen ruokaa. Tämä maailma ei tarjoa. Se tarjoaa sikojen ruokaa ensin alkuun, mutta sitten se ei enää anna sitäkään. Loppujen lopuksi se elämä päättyy sikalaan ja sikojen ruokaakaan ei enää anneta. Se menee loppujen lopuksi siihen. Ja tämä oli liikaa pojalle. Tämä oli liikaa sille pojalle. Siis kaikki eivät saa parannuksen armoa. Kaikki ei saa kääntymyksen armoa. Tämä poika oli synteihinsä kuollut, mutta nyt mä käytän tämmöistä sanaa, Pyhä Henki toi muistiin, kuin hyvä siellä isän kodissa kuitenkin oli. Kuinka hyvä oli isän kodissa. Ja tässä sanotaan, että poika meni itsensä ja sanoi, poika meni itsensä. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että hän häpeästä välittämättä, siitä katastrofista huolimatta, niin ajatteli, että jos isä vielä kuitenkin ottaisi töihin, en kehtaa ikinä pyytää enää, että hän tunnustaa minut pojakseen, kun näin kelvottomasti olen tuhlannut kaiken sen, minkä hän rakkaudessaan antoi minulle. Kaiken haaskasin, kaiken tuhlasin, kaiken pistin riattaaseen elämään. Ja nyt olen itse niin kuin täysin raunioituneena elämäni raunioilla suorastaan. Ja hän meni todella itsensä. Hän teki tämmöisen tilityksen. Hän teki niin sanottu, tämä itsensä meneminen tarkoittaa itsetilitys. Tämä on tarpeen, mutta se on Jumalan antama. Se itsetilitys. Että se ei lähde siitä. Se ei lähde siltä tavalla, niin kuin monet, kun joutuu tämmöiseen, niin no se oli mun työnantajan syy, se oli hallituksen syy, se oli Kelan syy, se oli aviopuolison syy, hakee syytä ulkopuolelta. Mutta tämä poika teki sen Jumalan antaman tilityksen. Minä olen syypää kaikkeen katastrofiin, mitä minun elämässäni on tapahtunut. Hän tunnusti sen itselleen. Mutta ei mennyt narun jatkoksi. ei mennyt narun jatkoksi. Ei, vaan häpeästä välittämättä raahautui sinne. Minä nousen ja menen isän tykö ja sanon hänelle, Isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan sinun edessäsi. Tämä on kova juttu. Tämä on kova juttu. Rippi. Hän oli tullut synnin tuntoon. Kaiken riattauden, siis monet tarvitsee tämmöisen ennen kuin synti tulee todelliseksi. Vaikka hän oli jo pois lähteissään yhtä syntinen kuin takaisin tullessaan. Mutta hän ei vaan tiennyt sitä. Perisynen läpiturmelema kaveri, ei se muuten ikinä lähtenytkään, jos hän ei olisi ollut syntinen. Ei se olisi ikinä sieltä pois lähtenyt. Se olisi sanonut, Isä, sinun kodissasi on hyvä olla. Kiitos Isä.
ja kiitos taivaan isä, että mulla on näin hyvä koti ja niin edelleen. Se olisi kiittänyt siellä. Mitä vielä pitää välittänyt, kun äkkiä pois. Se oli perisyyden läpi turmelema. Ja sinne se lähti, mihin hänen sisäinen kaipauksensa johti. Siis se synti, se hänen sydämessä oleva synti halusi nautintoa. Se oli täydellinen, mikä se on semmoinen nautiskelija, hedonisti. Onko se oikea sana? Oh. Joo, se on siis, nykyään ihmiset on aika lailla tämmöisiä muuten. Ja se on, siis otetaan, nautitaan, me nautimme. Joo. Ja varsinkin nuo urheilijat, niin jääkiekkokin on sellainen peli, niin kun oikein on vedetty turpaa jotakin ja etuhampaat on puuttuu, niin nautin tästä, tämä on hyvää. Ne on semmoisia. Ja näin, ne nauttii. Hän sai sen palkan, mitä maailma antaa. Hän sai palkan siitä. Ja nyt hän on sisäisen pakkonsa ja minä nousen, menen isäni tykö ja sanon hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessä. Siis tämä on tärkeää, taivasta. Siis, tämä synti on ensisijaisesti Jumalaa vastaan ja sitten isä myös sinua vastaan. Isä, sinua vastaan olen tehnyt. Jumalaa ja isä vastaan. Ja aina meidän synti on molempia. Se on jotakin ihmistä kohtaan tai sitten se on ja aina ensisijaisesti Jumalaa kohtaan. Ja jos on jotakin ihmistä loukattu tai häntä niin kuin tehty syntiä häntä vastaan, niin, tai paha hänelle, niin tavalla tai toisella, niin se täytyy myös sopia. Se täytyy myös sopia, siis niin sanottu rakkauden rippi. No niin, enkä enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan. Tee minut yhdeksi palkkalaisistasi. Näin se poika ajatteli. Tämmöisen niin kuin saatekirjeen kanssa hän rohkeni mennä isän tyköön. Että isä, renkiksi haluan tänne. En edes odota, että ottaisit mun vastaan, mutta siellä palkkalaisillakin on paremmat olot kuin mulla täällä Sekalassa, jossa en saa edes minkäännäköistä ruokaa. Tämä on niinku siis pelon sekaisin tuntein ja tuntemuksin syvää häpeää tuntien hän niin siis sanotusti häntä koipien välissä lähti kulkemaan kohti kotia. Onko tuttua muuten, että kun Jumala on pyhä ja minä olen syntinen, silloin joskus jossakin vaiheessa, kun ei oikein tiennyt näitä asioita vielä, niin pelkäs Jumala, että eihän minä uskalla, sehän on vaarallinen. Mutta sitten tulee pyhä henki ja sanoo, että ei kuule, sinun syntisi on sovitettu. Jeesus Kristus on maksanut sun syntisovitukset. Saat turvallisesti tunnustaa syntisi. Saat rohkeasti tuoda ne esiin ja saat synnin päästössä uskoa ne anteeksi. Se on valtava asia. Mä olen sanonut, että synnin päästö on kaste, ehtoollinen, Herran ehtoollinen ja rippi. Se rippi on sakramentti. Siis se on ilman muuta, se on armon väline, jossa syntinen vapautetaan hänen synneistensä sillä Kristuksen käskyllä, jonka hän apostolille antoi. Menkää ja saarnatkaa evankeliumi kaikille luoduille. Se evankeliumi on, ottakaa pyhä henki, joiden synnit te anteeksi annatte, niille ne ovat anteeksi annetut. Joiden synnit te pidätätte, niille ne ovat pidätetyt. Ja tämä oli se, joka apostolille annettiin. Valta sitoa ja valta päästää. No niin, sitten tapahtuu seuraavaa. Poika nousee, menee isän tyköön. Ja tämä on se, mihin jo Markku viittasikin tässä, vai kuka se oli, kun viittasi tähän, että isä juoksee. Niin se on niin kuin ennenkuulumatonta. Hän nousi ja meni isän tyköön.
mutta kun hän oli vielä kaukana, hänen isänsä näki hänen isänsä hänet ja armahti häntä, juoksi häntä vastaan ja hän lankesi kaulaan ja suuteli häntä hellästi. Siis isä armahti kaukaa. Siis isän sydän oli täynnä rakkautta tätä poikaa kohtaan, tätä langennutta, kaiken tuhlannutta, täyttä hunsvottia, joka oli rikkonut kaiken mahdollisen, mitä ihminen rikkoo voi elämässään. Kaikki oli rikottu. Isä rakasti tätä poikaa. Ja nyt tulee tämä merkillinen asia, että on isän sydämessä nyt armoiäinen. Se auennut on meille ristillä Kolkatan. Se on voimassa nyt. Tämä on voimassa. Isän sydän on jokaista tekoihinsa, elämäntilanteeseensa, synteihinsä, on pienet synnit, isot synnit, mitä ikinä tahansa, niin isän sydän on täynnä rakkautta. Isä juoksee sinua vastaan. Isä juoksee, ottaa helmansa, syleilee hellästi ja armahtaa jo kaukaa. 2000 vuotta sitten armahti isä jokaisen ihmisen. 2000 vuotta sitten, kyllä se aika kaukaa on. Aika kaukaa on armahdettu. Ja näin riensi meidän rakas taivaallinen isämme Kristuksessa armahtamaan meidät. Se on valtava asia. Se on todella valtava asia. Ja lankesi kaulaa, suuteli häntä hellästi. Ja sitten tulee tämä. Tämä on hirmuisen tärkeää. Siitä huolimatta poika ei varmasti ihan täysin ymmärtänyt isän rakkauden ilmentymää, mutta hän sanoo, minkä oli päättänyt. Poika sanoi isälle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi, enkä enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan. En ansaitse. No eihän kukaan meistä ansaitse. Ei kukaan meistä ansaitse. Me olemme synnellämme siis ihan mahdottomiksi aikana. Kristittynä ei ihan niin härskejä enää olla, mutta kyllä se synti vaan tulppaa silloin tällöin ilkeinä juttuina ja pahoina ajatuksina ja minä ikinä sitten tuleekin. Ja siitä me joudutaan tekemään sitten, isä, vieläkö rakastat? Ja aina tulee vastaus, sinä olet minun rakas lapseni, minä olen sinut lunastanut, sinä olet minun. Ja meidän Herramme näyttää haavansa ja sanoo, että nämä on sinun syntiesi tähden. Et muista se, että synti koko elämässä aikana olet armahdettu syntinä. Ja pysy siinä armossa, joka evankeliumin kautta sinulle niin kuin julistetaan. Pidä se sydämessä, pidä se koko elämässä, pidä se vartalossa, sielussa. Ja olet niin kuin sanottu koko vartalo kristitty. Ettei se ole niin kuin joku osa vaan meistä, kun on se uskovainen, vaan me olemme kokonaan pyhät, kokonaan nuhteettomat. Kristuksessa, vain Kristuksessa. Itsessämme me olemme syntiset mahdottomat ja sen tähden ei kannata kauheasti katsoa itseensä. Parempi katsoa aina siihen Kristukseen. Rakas Jeesus. Ei se poikakaan itseensä enää katsonut, kun isä syleili, vaan tunnusti, että tämmöinen minä olen. Mitä se isä sitten sanoi tähän? Tuokaa pian parhaat vaatteet, pukekaa hänet niihin, pankaa sormus hänen sormensa ja kengät hänen jalkansa. Ei mitään muuta kuin poika kylpyy, likaiset vaatteet pois, vanhurskauteen vaatteeseen puetaan alttiuden kengät ja kihlasormukset sormeen. Sinä oot isän lapsi. Tässä tulee tämmöinen morsiusmystiikkakin tulee tähän niin kuin hämärästi, mutta sitä se on. Jumalan Kristuksen omat ovat hänen
kihlattunsa, hänen morsiamensa, josta hän pitää hyvää huolta ja kaunistaa sitä päivä päivältä ja pitää sitä hetkeä varten, kun hän tulee noutamaan sen suureen hääjuhlaan, niin pitää se kunnossa. Ja se on meidän Herramme työ. Hän tekee sen. Ja sitten hän sanoo, ja noutakaa syötetty vasikka ja teurastakaa ja syökäämme ja pitäkäämme iloa. Nyt ei ollut mistä sikalampavuista kysymys, vaan palkohedelmistä, vaan nyt pistettiin teurasuhri ja sitten syötiin ja pidettiin iloa. Minä ole tullut tätä murehduttamaan, vaan minä olen tullut, että teillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Minä olen tullut ilahduttamaan, sanoi Jeesus. Mitä semmoisia murhemurtamia kristittyjä, ei semmoisia tarvitse, olkaa iloisia. Ihan totta. Raamattu sanoi, että ei hyvän aika meidän kuuluu olla iloisia, kun meidän Herran synnit poissa aututta oi. Ja niin edelleen, se on totta. Hääjuhla ja aina kun tulee maailman taholta lunta tupaan ja jäitä porstuuseen, niin sitten aina vaan kotoisia, kuule vaimo, nyt kinkku uuni ja kynttilät pöytä ja nyt on suuri juhla. Herran omat nauttii ja riemuitsee. Maailma tehköön mitä tykkää, mutta me nautimme Jumalan armoa. Ja nämä on niin kauhean tärkeät asiat, että me pysytään turvallisesti iloisella mielellä Herran edessä. Ei tarvitse pelätä eikä jännittää. Huomatkaa, kun isä juoksi vastaan, otti sylinsä ja armahti. Me saadaan paeta sen pelottavan niiltä osin, kun Jumala on ottanut sanaverhoksensa, eli Raamatun. Niin meillä on tekemistä sen pyhän vanhurskaan Jumalan kanssa. Mutta ilman sanaa, eli Kristusta, hän on kuluttavainen, tuli edelleen. Mutta Kristuksessa hän on leppyinen isä ja isän sydän on täynnä sitä rakkautta justiinsa. Sitten tulee tämä hyvin tärkeä asia. Sillä tämä minun poikani oli kuollut ja virkosi eloon. Hän oli kadonnut ja jälleen löytynyt ja he rupesivat iloa pitämään. Tämä minun poikani oli kuollut ja virkosi eloon. Tässä on kysymys synteihinsä kuolleen virkoamisesta. Eli kyllä se poika oli isän lapsi koko ajan. Ei isä ollut hylännyt häntä, poika vaan oli hylännyt. Ja hän oli kuollut, siis pyhä henki, arka henki, se lähtee pois ja tulee hengellisesti kuollut, ihmisestä tulee hengellisesti kuollut. Kun se lähtee tämän maailman ruhtinaan menoihin ja rientoihin, niin ei siellä voi olla kahta Herraa. Pyhä henki menee, sydän täyttyy kaikella saastalla ja elämä muuttuu toisenlaiseksi. Mutta sitten tapahtuu syntien anteeksiantamuksen evankeliumin kautta. Ihan selvästi tässä osoitetaan, että kuinka tärkeää minä tunnustan itseni täysin kelvottomaksi, täysin mahdottomaksi. Se on pyhän hengen työ. Ja sitten saa kuulla, että sinun syntisi ovat sinulle anteeksi annetut. Ja siitä seuraa se, että ihminen niin kuin virkoaa, synteihinsä kuollut virkoaa. Mä olen käyttänyt kyllä tästä niin kuin valitettavasti, jotkut meidän tyypit ei oikein tykkää siitä, että ei se ole luterilaista, kun mä olen sanonut, että se tuli uskoon. Kun se poika on tietysti ollut, ei, mistä sen tietää, vaikka se on siellä isän kotoa ollut, niin mistä sen tietää, vaikka ei se olisi ikinä ollut uskossa. Se on vaan ollut isän kotoa ja helposti sieltä lähti. Voi olla, että se vaan nautti siitä elämästä, mutta sisäisesti ei ollut. Et nyt ensimmäisen kerran armo kirkastui. Nyt isän rakkaus voitti hänen, ei puhettakaan, että renkiksi tai tällä tavalla, vaan sinä olet minun rakas poikani
ja juhlat pystyy kylvyn kautta vaatteet päälle, niin kuin kaste ja sitten puetaan vanhuskauden vaatteet ja sormukset ja alttiuden kengät, mitä ikinä ne vaatteet sitten onkin, kuvaavat tässä yhteydessä, niin se on kuitenkin se, että se varustus tulee taivaasta. Se ei ole meidän itse hankkimaa glamouria, vaan ne varusteet vuodatetaan niihin sydämiin, jotka Herra sitten on tällä tavalla tykönsä ohjannut ja kutsunut ja vastaanottanut, niin ne vuodatetaan taivaasta. Ja sitten pojan elämä, siinä oli 2 tietä, tuhon tie tai sitten niin kuin iankaikkisen elämäntie. Et mä puhun nyt aika hengellisesti tässä, että vaikka tämä on niin kuin ajallinen kuva, siis ihmiskohtaloista, ajallinen kuva, niin tässä on myös tämä hengellinen. Helvetti, taivas. Kyllä meidän Herramme kaikissa vertauksissa on aina taivas ja helvetti läsnä. Ne on läsnä siinä. Ja sitä tämä nyt sitten tarkoittaa myös, että mistä meidät on siirretty kuolemaan elämään. Meidät on siirretty iankaikkisen kadotuksen niin kuin tulista Jumalanpojan iankaikkisen elämän valtakuntaa. Saamme iankaikkisesti elää, ja tämä on sitä hääporukkaa sitten, joka kerran viettää suurta hääjuhlaa taivassa. Eikö niin? Tämä on nyt suurin piirtein näin, en mä ainakaan enempää. Sitten se on nimittäin tekstikin loppu. Kiitos, jaksatte kuunnella.